Kun urkuri tulee tänne musiikkitaloon valmistautumaan konserttiin, niin hänen pitää ensin tietenkin varata harjoitusaikaa. Harjoitusaika yleensä on yöllä, koska päivisin täällä on orkesterit, erityisesti Helsingin kaupunginorkesteri ja Radion sinfoniaorkesteri, jotka harjoittelevat ja konsertoivat päiväsaikaan. Ja yleensä 5 päivää viikosta, toisinaan myöskin viikonloppuisin. Sen sijaan yöt on vapaana. Harjoitusaika alkaa kello 22 ja päättyy viimeistään aamulla kello 8. Ja kun harjoitusaika on varattu, urkuri tulee tänne saliin niin, että hän ottaa yhteyttä valvomoon ja valvomo opastaa tähän urkujen ääreen. Tietenkin urkurilla pitää olla ajokortti tämän soittimen käyttöön. Tämä soitin ei ole sellainen, kuten kirkoissa, että käynnistetään ja ruvetaan soittamaan, vaan tässä on paljon sellaista tekniikkaa ja teknologiaa, joka vaatii ammattitaitoa. Urut pitää osata käynnistää oikein ja sammuttaa oikein, jotta tietokoneohjelmissa ei tapahdu mitään virhehäiriötä. Oletetaan nyt, että tässä urkuri on saanut opastuksen etukäteen ja kun hän tulee tänne, valvomo päästää sisään, hän saa urkujen avaimen tuolta lukitusta kaapista, hän käynnistää urut ja rupeaa soittamaan. Sitä ennen kuin hän voi soittaa, niin penkki pitää tietenkin pistää oikealle korkeudelle niin, että jalat on hyvin. Jos pitää käyttää paljon kantapäätä, niin sitten penkki voi olla vähän alempana, mutta jos sitten ei tarvitse niin paljon kantapäitä käyttää jalkiosoitossa, niin penkki voi olla ylempänä. Tietenkin suhteessa koskettimistoon pitää olla optimaalinen tilanne, ettei synny jännityksiä hartioihin ja muuta. Sen jälkeen hän ottaa ja valitsee itselleen tuolta hänelle nimikoidun tilin, jonne hän voi tallentaa kaikki rekisteröinnit. Eli jokaisella tilillä on 999 muistipaikkaa ja urkuri tekee rekisteröinnit noihin muistipaikoille niin, että ne säilyy sitten niin kauan kun ne sieltä poistetaan. Eli ennen konserttia tehdään äänikertavalikoima, tallennetaan urkujen tietokoneelle muistiin. Niitä voi sieltä sitten aina harjoitusten yhteydessä vielä ennen konserttiakin muokata, jos tulee sellainen olo, että joku asia ei toimi täysin kunnolla. Tietenkin jos ensimmäistä kertaa tulee tämmöisen soittimen ääreen, niin pitää kuulostella, miltä soitin kuulostaa. Eli kun on nähnyt disposition eli äänikertaluettelon etukäteen, niin siitä voi herätä jonkunnäköisiä mielikuvia, mutta siitä hän ei tiedä yhtään, miten sen soitin soi todellisuudessa ja miten se käyttäytyy akustiikassa ja tässä tilassa. Eli urkurin pitää valikoida ne äänikerrat, joita hän käyttää sen perusteella, miten ne soi, ja pitää ensin testata jokaista äänikertaa erikseen. Sitten ruvetaan rekisteröimään, mietitään miltä sormilta soitetaan ja valitaan äänikerrat sen mukaan. Joissakin kappaleissa saattaa olla kymmeniäkin erilaisia kohtia, joissa vaihdetaan äänikertaa, niin se pitää merkitä nuottiin. Ja yleensä tapahtuu erilaisilla tämmöisillä keltaisilla muistilapuilla. Et niitä sitten leikataan yleensä saksilla pienemmiksi ja sopiviksi sinne nuottiin liimattavaksi ja sitten sinne merkitään numeroja. Tämän jälkeen sitten on erilaisia asioita, joita sinne kappaleessa tapahtuu todella paljon koko ajan. Jos jalat on koko ajan kiinni, molemmat kädet on koko ajan soittamassa. Koko ajan pitää tehdä erilaisia vaihtoja. Jos pitää käyttää paisuuskaappeja, niin voi olla, että johonkin tehtävään tarvitaan avustaja. Ja silloin urkuria tulee avustamaan joku toinen urkuri, joka tekee yleensä rekisterivaihdokset ja sivunkäännöt sitten urkurin puolesta. Silloin kun näitä vaihtoja ei ole niin paljon, niin urkuri pystyy tekemään kaiken itse. Urkuria hyvin harvoin soittaa ulkoa. Aina joskus me nähdään sellaisia urkureita, jotka soittaa konserttiohjelman ulkoa. Aina se ei ole mahdollista. Kaikki urkurit eivät ole tottunut soittamaan ulkoa ja toisaalta jotkut teokset ovat niin vaikeita esimerkiksi sen takia, että ne on niin moderneja. Ja sitten niissä saattaa olla niin paljon erilaisia asioita, joita pitää tehdä sen soiton aikana, vaihtaa rekisteröintiä, käyttää ilmanpaineen säätömekanismia. Jotta avustaja pysyy kartalla, niin jo senkin vuoksi pitää käyttää sitä nuottia sitten, jossa on kaikki merkinnät ylhäällä. Eli ihan kaikkea ei pysty, vaikka oppisi
kappaleen ulkoa, niin ei välttämättä opi kaikkia niitä vaihtoja muita. Tällä tavoin urkurille yleensä varataan per konsertti 10 tuntia. Harjoitusaikaa joskus se paukkuu, että pitää olla paljon enemmän, riippuen sitä ohjelmistosta. Tässä soittimessahan on niin paljon erilaista modernia teknologiaa, on mikrotonaalisia pillejä, ilmanpaineen säätömahdollisuutta, säädettäviä rekisteritappeja, joilla säädellään sitä ilmanmäärää pilleissä, että sitä harjoitustyötä ei pysty tekemään missään muualla kuin täällä. Ja silloin se pitää ottaa huomioon harjoitusaikataulussa niin, että riittävän ajoissa pystyy tulemaan tänne saliin harjoittelemaan. Joskus se tarkoittaa kuukausia ennen konserttia ja pitää huomioida, että täällä on paljon muutakin toimintaa niin urkujen kuin orkestereiden toimesta, että se harjoitusaika ei aina löydy loputtomiin. Että se tilanne, että urkuri astuu lavalle, kumartaa yleisölle ja rupeaa soittamaan, niin se edellyttää 10 tunnin, joskus paljon suurempaakin tuntimäärää etukäteisvalmistelua.